edustavat Pussön ratsastajia. Valmistautuu Rasinen Kaulasten Väyrynen. Tulos Miilo Rättölä, CPC Team, 0 pistettä enimmäisajan puitteissa. Hyppyjä, niin todella hienoja hyppyjä kyllä teki, että menee ihan hienosti. Joo, no semmonen se on nyt ollutkin niinku siellä, että se on aina välillä tietysti joutuu kurin palautusta tekee, mutta näköjään se torstainen aiheutti taas hyvää tulosta, kun ei se eilenkään ei se tyttäilyitä kattelu niinku yhtään mitään siellä, että kun ne meni, että oli kyllä tosi fiksusti taas. Joo. Joo, ei kyllä se niitä on aina silleen sivusilmällä vilkaisee samalla lailla kuin hauskasti kuin kanuunakin, että se kääntää vähän päätään sinne niin kuin alaspäin, että mikä toi on, mutta ei niinku mitenkään erikoisemmin on niihinkään noteerannut. No se on oikeesti niinku nyt ollut koko ajan semmoinen rapsut takaa mua ja ai että se nauttii, kun se joku vähän hyysää ja paijaa ja tosiaan siellä tytötkin sitten tallitytöt siellä käy aina rapsuttelemassa sitä ja Lähtönumerolla 14 merkitsailla Rasinen, Ratsulla Lilloud. Edustavat Ypäjän ratsastajia. Valmistautuu Kaulasten Väyrynen, Leppä Kangas. Tulos Venla Keränen, pistettä enimmäisajan puitteissa. Hyvä, että oli mukava reisu, niin sitten